Yleensä mä pyrin pysymään pois somesta tämmöisinä päivinä, koska some vaan pahentaa tilannetta. Et en tiedä, minkä arvoperun mä nyt sain, mutta mulla on jostain syystä tänään tosi jotenkin huono ja surullinen päivä, ja mä tossa ärähdin Nikollekin jostain aivan turhasta ja ärsyttää sekin, siis oma käytökseni. Jostain syystä mä oon tänään kelannut sitä, kun jotkut teistä on tullut sanoa mulle, että hei, eikö se olisi kiva, jos olisi vielä meillä olisi vaikka lisää lapsia. Niin kevyt kuin se heitto voi jostakin ollakin, niin ne kortit, mitkä meille on jaettu, estää sen, että me ei enää myöskään koskaan voida haaveilla positiivisin mielin siitä, että hei, olisiko kiva, jos tulisi vielä vaikka iltatähti, koska ne riskit on niin korkeat ja se koko raskausaika oli mentaalisesti viimeksikin ihan hullu. Niin että tavallaan meiltä on viety pois se semmonen ihana ajatus siitä, että hei, mitäs jos tulisikin vielä yksi? Ja tää on absurdia, koska me ei siis haaveilla isommasta perheestä. Jostain syystä mun kelat on tän epäreiluuden ympärillä, ja näin se nyt vaan on, ja mä oon oikeasti tosi onnellinen siitä, mitä meillä on nyt, ja oikein tyytyväinen tähän tilanteeseen. Mä vaan halusin tulla jotenkin näyttämään ja kertomaan siitä, että vaikka mekin eletään tosi onnellista elämää, ja mäkin oon ihan superkiitollinen, onnellinen joka päivä, niin silti näitä päiviä on mullakin. Tuntuu, että usein sanotaan, että somessa ei näytetä kaikkia puolia. Ja silti kaikki tiedostaa, että kaikilla on huonoja päiviä, mutta koska se ei ihan hirveästi näy somessa, niin se jotenkin alitajuntaisesti vääristää meidän ajattelua, mutta täällä minä nyt olen. Ja tämähän on ihan läppä, että mä eilen julkaisin sen videon, minkä mä julkaisin, niin ehkä mä nyt menen katsomaan sitä videota ja mulle tulee parempi mieli.